Hei ja välkommen. Tähän Språkdiskussionsbyrå puhuttaa. Hei, tänään minulla on vieraana eurokansanedustaja, europarlamentaarikko Miapetra Kumpula-Natri. Hei Mia. Tervehdys. Ihan näin aluksi, niin kerrotko vähän itsestäsi, kuka olet? No mä oon tällainen Vaasassa syntynyt ja synnyttänyt ja kotikaupungissani ja monessa muussakin paikassa tällä hetkellä töitä tekevä meppi, eli euroedustaja. Kahden lapsen äiti, vaimo ja kova ikävä koira, joka oli juuri syyslomaviikon mummolassa täällä Vaasassa hoidossa. Okei, se oli hienosti sanottu Vaasassa syntynyt ja synnyttänyt. Kyllä. Kerro vähän omasta kielitaustasta. No, oma perheeni on ollut suomenkielinen, lähiperheessä myös ruotsinkielisiä perheitä. Mä olen englanniksi opiskellut insinööriksi. Suomen ensimmäinen englanninkielinen insinööriluokka valmistui Vaasan TEKusta 95 ja siitä lähti mun sitten insinööritaustat, mutta mä luin A-kielenä koulussa ala-asteen kolmannella, silloin aloitettiin 9-vuotiaana niin venäjää. Vanhemmat oli sitä mieltä, että englannin oppii kaikki muutenkin ja ruotsi nyt ei kuulu jo kaksikielisessä vaikka kuulaopistossa muskarista alkaen ja sillä lailla sanonut tämmöistä luonnollista vaasalaista kielikylpyä, niin aloitettiin sitten vähän vaikeammalla kielellä. Ja silti nyt nykyään niin töitä teen eniten englanniksi ja sitten Ranskassa opiskeluvaihdon aikana sitten koitin tehdä semmoisen yhdistelmän kuin insinööri, joka osaa ranskaa ja kaikki sanoo, että sellaisia tarvittaisiin Suomessakin paljon. Ja sitten musta ei tullut insinööri, mutta ranskan opinnoista on ollut iloa. Tai siis en jäänyt insinööriopintoihin toistaiseksi töihin. Että miten venäjän taidot nykyään? Aika heikot. Joo. Mutta äännän hyvin, koska opin sen lapsena, niin ihmiset luulee, että osaan paremmin kuin osaankaan. Joo, kyllä. No entäs, ruotsin kielestä tulikin tuossa jo vähän, niin ihan koulutaustassa sitten ruotsin kielessä, niin alkoiko ruotsin kielen opinnot tuossa yläasteella sitten? Näin ne alkoi, mutta tosiaan jo lapsena oli kuitenkin naapureita ja muskarilaisia ja semmoista normaali vaasalaisen kanssakäymistä, että oikeastaan havahduin siinä vaiheessa, kun lukiossa valmistauduttiin kirjoituksiin, kun tapasin suomalaisia nuoria, suomenkielisiä nuoria Itä-Suomesta, jotka tulivat kielikurssille tänne Pohjanmaalle, Österbottenille, ja sitten mä ajattelin, että no onpas meillä etu, että mehän täällä kielikurssipaikalla asutaan, että kyllä tämä hyvin pitää sutvia sitten myös kouluruotsi. Joo, kyllä. No. Varsinko du säga om vardagen nu för tiden, finska och svenska, hur syns språken i vardagen? Hemma, arbete och så vidare? No inte hemma, med nabo och vänner och jag har bestämt mig när jag började i Europaparlamenten att med svenskor talar jag hela tiden svenska för att upphålla kunnigheten att prata på svenska. Och turen var att våra bästa kamrat, vänner eller en familj som hade en svensk och en finsk i liksom föräldrarna. Så varje morgon på bussplats när barnen tog sig till skolan så pratade vi en stund på svenska. Och det var viktigt för att jag tror att varje gång när jag tar ett nytt språk, liksom när jag började prata franska glömde jag bort ryska. Så nu tänkte jag att om jag pratar mer på engelska och franska i arbete, så måste jag hålla mig med svenskan. Och så det började varje morgon en liten taltur med grannan och sånt. Så är det fortfarande. Jag talar svenska med svenskspråkiga i Finland och nordiska vänner och kollegor. Ja, så svenska hör till vardagen. No, varje vecka. Ja, precis. No, vad skulle du säga allmänt säga? Vad är det största nyttan när man kan både inhemska språk? No det är ju inhemskt just därför att jag tyckte att det var bara när man kunde svenska ordentligt att man kunde ha den här finlandssvenska kultur. Ja. Liksom lite djupning dit. Vasa teater och då det var bra att jag hade vänner och så, som tillhör den här kulturlivet. Och det är lite nackdel att det är någon gång två delar att språket bestämmer så mycket. Men det är ju liksom världen jag tycker att man kan vara även stoltare om Mumin och alla när man har liksom någon gång kunnat läsa den också på språket den har skrivits. Och just teatern och sådana liksom konst som är bunden till språken. Ja, precis. Och jag älskar nog också några svensk låtar och musik så det är ju vackrare på svenska än på översatt till finska och så. Ja. Den ger just att man kan försöka följa språket bättre och bättre. Ja.
Ja om man tänker på språket, det är så mångsidigt. Vad skulle du säga som en delområde vad gäller svenskan där du har utvecklats mer eller använder mer? No visst, som politiker måste jag lära mig liksom förvaltningssvenska. Ja. En minne hade jag när jag blev vald till fullmäktige ordförande till Österbottens förbundets fullmäktige. Så jag följde hur Vasastads fullmäktiges ordförande öppnade möten. Och det är inte att nu är mötet öppnat, men det var fullmäktiges sammanträde begynner. Ja. Så det krävde lite att lära sig det här ordentligt språk som man använder i liksom lite högtalare. Ja, så språk som man använder i vissa situationer. Ja, och visst är det att när jag nu för tiden arbetar på engelska mycket med kollegor och läser texterna i finska, så plötsligt blir det någon kvällsdebatt i tv på svenska, så måste jag läsa och förbereda mig till riktiga termer. Ja. Termer att jag inte liksom översätta mig själv, men använda samma termer som man ja. Använder på svenska. Ja, precis. No, jos jotain vinkkejä tai ohjeita antaisit tuota peruskoululaiselle, lukiolaiselle tai ylipäätään kaikille, niin tuota, miten oppisi tai voisi opiskella ruotsia? No, jos on joku mielenkiinnon kohde, niin sitä kautta, että jos tykkää lasketella, niin seuraa jotain ruotsalaista laskettelijaa. Jos tykkää musiikista, niin etsii pari ruotsalaista bändiä, jotka käyttää sanoja. Jos tykkää muodista, niin seuraa jotain. Sillä lailla, että tekisi siitä mahdollisimman niin kuin itse kiinnostavaa ja omaa arkea lähellä olevaa. Mm. Itse olen ottanut jotain kieliä sillä, että vaihdan puhelimen käyttöliittymän sille kielelle. Vaikkapa sitten ruotsiksi, niin sitten pitää aina niin kuin, tulee käyttöön ne normaalitermit ja vähän sitten kun ujuttaa omaan arkeensa sit sitä kieltä. Ja kyllä mä ainakin niin kirjoituksiinkin vaikka niin muutamia lauseita, kun opettelin ulkoa, tsekkaa vaan, että ne ei ole puhekieltä, että ne oli oikeasti oikein, niin tulee sanajärjestys ihan varmasti oikein, kun voi hyräillä sen biisin kohdan ja sitten muistaa, miten ne lauseet varmasti menee. Että mulle ainakin niin kuin musiikki on tullut paljon, niin kuin, tai tuonut paljon sanastoa ja sitten myös sellaista varmuutta, että näin nämä lauseet menee, että voi sitten vähän vaihdella sanoja ja puhua oikein. Joo. Ja moni varmaan, se on niin kuin arjen kautta tulee monesti. Monesti jo. Ne sellainen, mistä itse tykkää, niin se on yksi mahdollisuus myös kieliä opiskella tai käyttää. Ei välttämättä ajatella niin, että opiskella. Mm. No, jos itse olisit kieltenopettaja, niin mitä haluaisit painottaa opinnoissa? No mä katselin, kun mun lapset aloitti ruotsia, kun oltiin silloin Brysselissä, niin siellä tämä autre langue nationale, eli toinen kotimainen kieli, aloitettiin paljon aikaisemmin, eli nelosluokalla jo. Ja musta oli mielettömän hyvä, en muista enää kirjasarjan nimeä, niin siellä oli aina dialogi ja se piti opetella kotona. Okay. Ja mä muistan edelleen, että har du någon husdjur? Nej, för att min bror är allergisk. Ja nelosluokkalainen niin kuin aloitteli tällaisilla keskustelua. Eli tehtiin sitä niin kuin keskustelua, eikä niin kuin, että sana, kielioppi, vaan opeteltiin dialogeja. Ja se on juuri se mun mielestä malli, että sit sä voit niin kuin vaihdella niitä sanoja. Okay. Vill du ha mera mat, nej tack, jag är mätt. Ja sitten se niinku kielestä tulee elävä. Joo. Et ehdottomasti niinku dialogeja, puhekuplia ja sitten niitä keskustelle, niin tulee saman tien se rohkeus myös sitten mennä kadulle. Kan jag få en kopp kaffe? Ja silloin siitä niinku tulee se jäänmurtamishetki, kun sä voit alkaa puhumaan. Tuo oli hyvä vinkki myös että useimmiten sä kieltä käytät sitten, sehän on tuo juuri, että arjessa arkeen. Ja tulee juuri se, että varmuutta siihen, että missä järjestyksessä ne sanat laitetaan, joka ei niin kuin kielikorvaa aluksi puuttuu, niin joo. Auttaa myöhemmin. Kyllä. No, vad skulle säga, kom du ihåg någon situation där tvåspråkigheten har orsakat en rolig eller liksom komisk situation? No ja, jag tror att många har haft svårigheter som jag, att simma och svimma. Ja. För att på engelska man, det är swimming. Och på svenska det är inte swimming, men det är simma och svimma är en helt annorlunda sak. Ja. Ord som är nära varandra. Ja. Och det hjälper inte att kunna engelska, för det gör många tid. Ja. Att man kan lite formulera från engelska och gissa ganska nära på svenska, men ja. Svimma är just det svårigheten som ja. Engelska stör. Ja, precis. No, ordet som man
som man ibland nämner, det här pakkoruotsi, hur den tankar väcker det? No, för mig det var liksom ett ord som jag kände inte alls till, för att det var liksom levande språk i Vasatrakten och Vasa, min hemstad, så tänkte inte alls. Och jag brukade säga att inte har vi någon pakkomatematik, pakkoäidinkieli, pakkobiologi, så det var nog en negativ uttryck som jag tyckte inte om. Ja. No mites, jos joku sana ruotsin kielessä, tuleeko mieleen, joka on kaunis tai mielessä kätevä tai hyödyllinen? No varmaan paljon noista lauluista tulisi, mutta me just keskusteltiin viikonloppuna sanasta ihminen, mennisha, ja englanniksi sitä ei ole. Ja mä oikeastaan kuulin tämän joskus joltain, joka ihaili, että kun venäjän kielessä on myös chelaviek, joka on niin kuin ihminen. Ja. Niin tavallaan, että miten maailman yksi eniten käytetyistä kielistä englanti, niin kuvailee sitä, sitten se on niin kuin human being tai man. Ja tota, nämä on kuitenkin kieliä, jossa ruotsi ja suomikin, mennisha, ihminen, joo, on ihan oma sanansa ilman, että sitä täytyy sukupuoli erotella tai muuten johdattaa jostain. Joo, ihan totta. No, on mitä andra vägen, så något ord i finskan som du tycker på samasta vacker praktiskt eller nyt? No ja, holla med ihminen. Joo. Praktiskt. Joo. Tack Mieber för intervjun. Vi fortsätter snart med ett annat tema. Ja muista, kom ihåg, puhu, tala.